päivää, rakkaat kuulijat. Tekisimmekö tänään uuden partion? Luomme siis virtuaalisen perheen. Complete with male and female participants. Kuuluukohan toi puhe kuitenkin? Viimeksi mä muistan, että joku oli kritisoinut oikuun kovalla. Joku oli kritisoinut hirvittävästi siellä, että konstituutio oli vähän alhaalla. Mä pakko kyllä sanoa, että tää peli on kiehtonut mua alusta alkaen. Saakeli, kun mulla on toi kiintolevykin tuolla vielä kiinni. No kai me pärjätään, vaikka se kiintolevy on siellä kiinni. Mä en tiedä tosiaan, että toimiiko toi puhe. Pitäs sen kai toimia. Pitääkö mun vähän luntata tuolta läppäriltä? Joo, eli ääne toimii. Ensimmäinen, mikä ukko me tehdään, meidän kannattaa muistaa, että meidän maakin nimeksi tulee Lorulordi, mä oon ihan varma siitä. Ja sit sen lisäksi me tehdään tänne semmonen, kun otas vähän, mä voisin oikeastaan grindaa tässä samalla vähän Final Fantasy tässä. Samaa hengenvetoa vielä vähän Final Fantasy, tästä painellaan nappuloita. Koska mä aina tykkään maksimoida profitit, mä oon oppinut tän nettipokaajilta. Niillä oli aina tämmönen konsti, että sulla pitää olla kaikki raudat tulessa yhtä aikaa, ja niin mulla todellakin tulee olemaan tänään, että mulla tulee kaikki raudat olemaan tulessa tänään. Ja mä en tee sitä virhettä, että mä kuolen heti kärkeen, koska tässä hahmonluontiprosessissa menee jo niin vitusti aikaa, että mä en halua kuolla. Mä en halua kuolla ihan niin kuin kevytkenkäisesti. Tehdään meidän paladini ensimmäisenä. Mennään suks taakkepäin, että taisin klikata vähän väärää. Tehdään meidän paladinia ensimmäisen. Paladinin naamalla nyt ei ole paljon väliä. Me otetaan vaikka toi Megaman tosta, niin sen nimeksi voisi tulla niin kuin Megaman. Aika hyvät arvot heti kärkeen, mutta mä haluan strenaa ja konstituutio enemmän. No siinäkin olisi aika hyvät arvot. Pidetään toi. Laitetaan sille nimeksi tosiaan Megaman. Sitten tänne takariviin. Saadaanko me valita toi takarivi seuraavaksi? Saadaan. Saakeli, hyvä juttu, niin tehdään nyt tänne se Lorulordi taikuri sitten. Hetkinen, ei me saada Lorulordia. No, laitetaan sitten Elf Female, mahdollisimman kaunis tosiaan, ja maakin tietenkin Lorulordi. Sanotaan, että se on todellinen neutraali. Lorulordi, mahdollisimman hyvän näköinen muija siihen. Mahdollisimman hyvännäköinen muija. Täällä ei ole paljon semmosia hyvännäköisiä muiduja, vai mitä tuumaatte. Valitaan nyt toi Lorulordiksi. Ja sitten me otetaan sille niinku Wisdomia ja Intiä. Varmaan enemmän Intti-painotteinen, joten rollataan sille nyt jotain kunnon älykkyyksiä tossa samalla. 17. No vähän vielä enemmän vois haluta kyllä. Kipeitä arvoja tulee ja vahvat keskiarvot. Mä haluan silti katsoa, jos mä saisin siihen jotain. Vielä vähän enemmän, no. Haluan nyt vähän enemmän vielä. Haluan. No niin, siinä on meidän Lorulordi. Lorulordi. Ja sitten seuraavaksi. Seuraavaksi me luodaan tänne semmonen. Luodaanko Darfi? Tässäkin grindit päälle samalla. Joo, eli tehdään Darfi. Mä en kyllä tiedä, että kannattaisiko mulla olla. No otetaan nyt joku ihan täydellinen mättöä ja tehdään sitten on kliseinen mättöä ja strenaa helvetisti. Nyt saa tarvii kyllä helvetisti strenaa. Mutta laitetaan sille joku käpsänaama täältä.
aika iloisen näköinen naama. Strenaa. Laitetaan strenaa tappii. 15, mä haluaisin 16 siihen. Jos muut arvot on hyviä, niin mä pidän. Ei oo hyviä, noi arvot ei oo kauhean hyviä. No, okei, nyt pidetään toi. Muhku. Ja sit sen jälkeen vielä toi viimeinen tyyppi. Meillä on nyt niinku tää paladini tappeli ja sit meillä on toi maagi. Muistakaa juoda muuten vettä, nyt on todelliset helteet. Missä sun vesikannu sytit on tää? Meillä on nyt... Tehdään se varas tosiaan tässä vielä. Tehdään tota Gnome Mail TF. Olkoot se vaikka tolla alignmentilla ja... Sitten sen pitää olla vähän semmoinen viakkaan näköinen, kenen naama täällä kuvastaisi parhaiten tuota viakkautta teidän mielestä. Ei ole kovin viakkaan näköinen naama. Ei, vähän liian tuhti. Ei toikin ole tuota, näyttää vähän siltä ikääntyneeltä tuolta tuota viidakoykänä Brendan Fraser. No se ei ole toikaan kyllä. No siinä on kauhean viekas, mutta ei se, en mä lähtisi ehkä. Tiffi. Ei täällä ole semmoista oikein viekasta naamaa. Toi on vähän semmonen ikävä viekas. Laitetaan sitten deksit ihan. Mä haluun tälleen saatanasti deksiä. Enemmän kuin 15 kyllä nyt. Homma on sillä tavalla, että otetaan enemmän deksiä. Enemmän deksiä, helvetisti enemmän. Mulla on vähän monia jo käynnistäs. No hyi saakeli, mitä noin muut arvot oli. Nyt se sai kovan intin, mut sillähän se... Sillä me ei nyt rollata, me halutaan sillä. Kato vaan, mä yritän niinku olla olematta ahne ja katsoa just tota deksiä. Mä en oo noihin kiinnittänyt mitään huomiota, joten vähän ehkä valitettavaa pidemmältä tähtäimellä. Hii. Mut nyt se on kauhean tyhmä. Shit. Nyt se ei oo enää tyhmä, hei. Nyt se on aika tiiffi. Mikä meidän tiiffin nimeksi pitäisi tulla? No, te ette varmaan ihan heti vastaa. Saatte päättää katsojat, että mikä tän tiiffin nimeksi tulee. Jos te ette päätä, niin mä laitan itse. 5 4 3 2 1. No okei, mä nimeän tämän tiffin sit ite. L U I O U. Noin, sit laitetaan kännykkä pois. Eli no niin, nyt me päästään sitten. Se kuoli. Mennään vähän eteenpäin. En tiedä, tarvitaanko kiveä. Otetaan vähän paremmille pelipaikoille toi mikrofoni. Nyt mennään, kuulkaa. Eikä meinata. Huhhuh, siinä on heti kauhea kummitus. No se kuoli. Pystykö mä tästä niinku... En mä pysty kauheasti. Ii, sehän tempasee. Mä tempasen takas. Pystyn vetää eteenpäin, mut numpadille. Pystyy kääntyä. Ehkä mä tota vetelen tosiaan tossa tolleen nuolilla. Mukavemmin menee sitten. Niin, hei hei, mä löysin tänne itse.
Juku. Ei, tuu tänne. Nyt me ei oteta sitä virhettä, minkä mä viimeksi. Mä haluun tosiaan pelata tän loppuun saakka tän peli. Tai ainakin niin kauan, että mä kuolen legitisti enkä heti alussa. Noin. Sitten mennään tuonne. Dark. Dark Moon. Please rest and enjoy Dark Moon. They smile warmly. Toi on vähän semmonen. Mä tiedän, mä en tykkää toi jätkä oikeesti. Mä en oikein voi luottaa siihen 100%. Tähän tässä piti nyt sitten tehdä. Jos mä tänne menen, niin mä vaan kuolen. She looks extremely troubled. Have you seen her? We made camp in the forest when I awoke in the morning. Signs of a struggle near her bed, but no tracks to follow. Please, if you see my sister, guide her here. I must continue my search. Oho. Pitääköhän mun nyt mennä ulos sitten? No minäpä menen. Älä nyt naurata mua mun hahmojen nimistä. Tää on vakava peli, hei poitsu, hei. Vakava juttu. Oho. Who was lost in? Blah, blah, blah. No, thank you. Oho. Otas osumaa. Iskua naamaan. Tuli tossa vähän tempastua ähky, kun sain itse tuhoisesti kaikkia herkkuja, mutta nyt rupee taas olla paranee, kun pelaa vähän Eye of the Beholder 2. Mä viittin ristiohjelmalla pelaa, kun sitten käy ehkä silleen ikävästi, että mä eksyn. Mulla on muutenkin vähän huono suunta maistu tässä pelissä. Satan eksyn, mä etitään nyt sitä kadonnutta kaveria täältä metsiköstä. Spavnaakohan tänne ihan niinku omaan tahtiin niitä vihollisia silleen, että... Et niitä tulee niinku Et! Missä se oli? Missä se oli? Salaisuus. Salaisuus meni, omia menojaan. Olisin löytänyt joku supersalaisuuden siitä seinästä. Voi perse. Olisi pitänyt piirtää kartta oikeasti. Oh, mitä helvettiä. Tuommosia arvoja ei vaan ripoteltu.
Oho. Oho. No, mitä? Kuolepahan. Miksei tuo, onko se niinku susien pomo, et siihen ei osutu? Ui, siellä on taas susi. Kaksi sutta. Initi ate combat. Bliu. Bliu, bliu. Nyt mä varmaan kuolen, kun on kaksi sutta. Bliu, bliu. Olikohan tää joku taikuri? Ei näköjään. Oi, oi. No niin, kirja pois. Haluaisin löytää se salaisuuden, tai sitten vaihtoehtoisesti. Mitä hei? Mitä nyt löytyy? Huhhuh. Huhhuh, mulla on joku tämmönen moraalityyppi. Miten mä voin resetoida? Laitetaan. Noin. Ui, sitä laitetaan kaksi ja sitten next. Okei, rest. En mä halua. Me kuollaan nälkää, jos me noin kauan levätään. Eiks meillä on ruokaa täällä kanssa? Oh. Toi on aika ok. Toikin on aika ok. Okei, ne vielä kuole. Ne vielä kuole. Nälkään. Eihän ne vielä kuole. Mä haluaisin tietää, että mihin täällä pitää mennä. Mä en näitä hautoja kanssa kaivella, niin mitä ihmettä mä sitten teen? Perkeleen, perkele. No sieltä. Pitäis opetella varmaan joku. Niin, mulla ei oo klerikkiä muuta. Semmonenhan pitäis olla kans. Semmonen klerikkiukko. Joo, luihu on tosiaan Ei näy statseja, mut ei kun tuolla varmaan onkin statsit, jos sitä hahmolomakkeen sivua kääntää. Tuo. Dieffi. Kuoli, saatana. Harmi, et mä en nyt ikinä mennyt sinne salamestaan, kun mä... Tosin ei... Eipä siinä kai. Terve, terve. Mitäs teille vois... Ei niille voi puhua. Ja tänne ei saa mennä. Nyt ne estää. Obey. Viimeksi kun mä yritin noita vastaan tapella, niin peli päättyi kyllä. Sensilian tien. Bodymaagit perskäles.
tulee kuuma ja tuskainen fiilis. Mä haluaisin löytää vaan jotain täältä metsiköstä. Susia vaan tulee loputtomasti. Sitten pitää yrittää fightaa niitä. Milloin mä en saa levelin tässä pelissä? Ui, se on susia. Tulee vaan sutta. Sutta vaan tulee. Ota se nyt sen esimerkki. Nyt me kuollaan. Nyt me kuollaan. Tehdäänkö leiri tähän keskelle kaikkea? Rupee muhku nimittäin delaamaan kohta. Voi muhku, minkä... Että nyt... Miten niitä noin paljon tuli? Mutta perkele, että niitähän tulee ihan saatanasti. Lyö! Niitä tulee joku 10 sieltä. Lyö... Mitä sä lyöt kakkosta vaan? Lyö nyt jotain miljoonaa välillä. No niin, nyt vielä. Mitä? Kuolemaa sulle. Kuolema. Kuolema. Muhku, mitä sua, mikä sua vaivaa? Älä. Mies. Kuole. Mies. Kuole. Takanakin on varmaan tyyppejä, kun luihuottaa damaseen. Kääntyy. Siellä on vielä yksi sutonen. Miten niin ei käänty? Se. No joo, ihan sama. Oliko siinä kaikki? Mahtavaa. Katsotaas. Oho. Pystyykö? Pysty. Nyt vaan niin kauan, että tulee joku. Tää peli on Eye of the Beholder 2. Nyt levätään kunnolla. Levätään niinku raskaan työpäivän jälkeen. No ei varmaan kuolee nälkään. Mä oisin kuollut jo monta kertaa nälkään tossa tuntimäärässä. Mitä voi olla noin paska hajali? Eiks mulla oo mitään hajali-juttuja? Miten toi ukko ei nyt voi parantua, saakeli? Mitäs nyt oikeesti? Mitäs täällä tota... Joo. Entäs tota... Mitäs nyt jos tässä... Ai, teidän ei vieläkään tarvii. Ketä? Syöppä se. Syö. Syö. Extra healing jo noin huonosti. Uskomattoman huono extra healing. Rahat takas. Extra healing antoi vain. No ehkä tää on semmonen realistinen peli, että sun kuuluukin kuolla haavoihin. Jossain täällä oli se salatie. Tossa oli varmaan koko pelin sudet yhdellä kertaa. Ei ihmekään tuli leveli. No niin, annas tulla. Anna tulla. Upsis, nyt on muuta pinser. Nyt on pinser attack molemmilta puolilta. Sitten käännytään nopeasti.
Voidaan sinnekin. Miten toi aina ottaa osumaan toi muhku? Eikö se osaa väistellä? Miten se aina voitetaan osumaan? No niin. Sitten yksi askel eteenpäin. Yksi askel eteenpäin tosta ja... Sieltä tullaan osu... Tää on kyllä kakkapeli, kun mä en osaa mennä mihinkään. Mä en niinku osaa... No mihin, mitä... Sinulle... Minä... Piirtäkää joku kartta mulla, mä en osaa pelaa tätä peliä. Tää on kyllä hyvä peli siitä, että se ei sua kädestä pitele. Mä vaan jynssää edes takas tätä yhtä polkua ja toivon elämältä. Että elämä antais mulle breikin. Ja vasta yks ukko on saanut leveli. Slice. Kyllä nää rupeaa tippuukin. Tippuispa, kehittyispä vielä aseiden käsittelytaidot. Se olisi mahtavaa. Se olisi niin mahtavaa. Hitto kun ei tiedä missä se salatie oli. No huhhuh. Miksiköhän tää tyyppi ei halu heittää? Oi, nyt mä kuolin. Nyt mä kuolin. Missä? No mitä? Mitä toi nyt oli? Tässä. Siinä kävi kuulkaa nyt sillä tavalla, että se Ice Storm, minkä olisi pitänyt auttaa mut pälkähästä, niin räjäyttikin mun koko partyn. Toi oli oikeastaan aika realistinen real life depiction. Ai, siitä kun yrittää jotain. Ai, yrittää jotain, niin tulokset ovat kyllä sen mukaisetkin. Oho, onks toi joku räjähtävä kuoriainen? On hyvinkin. Se hyvinkin. Painetaan Pekin Battle. Noin, sitten jatkuu. Painoinko mä sitä? Painoin. Ice Storm veti koko porukan tosiaan sileeksi ja nyt... No.
Mä oon muistanut, että tää pystyy niinku ampukin. Verensokerit laskee tosi lujaa. Niin nyt ei oo silleen mitään innostusta eikä halua elämään enää. Pitäis restarttaa mieli juomalla karkkia, mutta kun ei sitä nyt voi joka päivä loputtomasti karkkia syödä aina kun meinaa masentaa. Onhan tässä pelissä hei äänet. Pitääkö laittaa ääniä kovemmalle? Oota vähän. Konfiguration. Nyt meillä on äänet ihan selkeästi. Huomatkaa myös diagonaalinen tulitus. Voit ampua oi Walkman! Huhhuh, nyt on sairasta. Nyt on kuulkaa. Voinko hypätä sen päälle? Voinko hypätä Walkmanini päälle? Voinko hypätä Walkmanin päälle? Elikkä settings. Laitetaan kuitenkin vähän vielä. Noniin. Aijaa, tervetuloa kaikki tänne. Pelaamaan Suomen kesäisintä peliä nimeltänsä Cool Spot. Perkele. Tervetuloa tänne. Terve. Ai. Mulla rupee painua toi naama. Lanaan tuolla ylävasemmalla, siitä huomaa, että on, nyt mä sainkin jo takas. Nää on paljon armeliaampi peli kuin se simpatuspeli. Painetas vähän nextiä samalla kännykästä. Hitto ku on kuuma, onks teilläkin kuuma siellä? No niin. Voisi vähän niinku ajatella, että sama kuin Heartworm Jim, niin vähän semmoista samanlaista. Tyyli. Mut vain vähän. Oho, nyt on sairasta. Ei. Jäin ihmettelemään liian kauaksi aikaa, niin nyt mun kohtaloni on tuhottu. Hopla. Miten se ei ota kiinni. Miten se ei... ei tullu vielä. Tuleeko se nyt? Miten... Ei vieläkään. Nyt se ottikin. Miten se ei ottanut kiinni sitä? Miten se ei perkele ottanutkaan? Ottanut kiinni sit narusta, kun minä pysin ja tahdoinkin. Kiitos, olen täällä koko illan.
Mitä? Mitä sille pitää tehdä? Toi oli ärsyttävä. Toi oli muuten ärsyttävä. Toi oli ihan super ärsyttävä. Eikö se muka hyppää kuoliin? Niin. Hoplaas. Hoplaas. No kyllä. Ei tarvii kahdesti käyttää. Hoplaas. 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 Jaa! Jees! Ultra siisti. Ultra. Ultra. Ultra kombo. Okei. Sitten painetaan next kännykästä, noin. Ja sitten me... No älä sinä tule sieltä. Tästä tulee myös vähän semmonen peli kuin Huuka mieleen. Miten se... Mitä perkele, että eikö tossa nyt... Siis, no nyt... Se vähän tän detektionin kaupungin. Niin joo, menkää sitä. Te voitte mennä siitä ja... Tehän voitte mennä siitä. Onpa muuten mahtavat taustat, en tiedä miten... Super Nintendo on joskus pystynyt tällaiseen meininkiin. It's amazing. Life. Thanks mate for that. Onks Salonen? Yes, oli. I am the master of this game. Tuleekos noita lisäreitä tai elämän boostauksia nyt ihan hullu? Kalanpää. Hyppy. Alaspäin se osoittaa, mutta... Ja sitten se oikealle osoittaa. Musta mää.
Ouch. Ouch. Koko ajan koukkuja ja muuta hengenvaarallista. Noin tahmanen ukko liikkeellä. Saispa vielä... Oi. Tän kentän mä haluun kyllä. Oi! Siis mulla on vasta 42% sitä. Hetkinen. Oli sielläkin jotain salattuja itemeitä. Mun mielestä näitä, pitääks näistä muka 50% löytää, että eli voi... Hui! Läpäistä. Tostahan niitä sais sitten hyvän... Ei. Eikö muuta... Siis... Älä nyt sano, että niitä pitää saada. Saada enemmän. Kuinka paljon enemmän? Pitääkö ne 1000% saada? Ei oo kauhean reilu semmonen. Ettei anneta mennä peliä edes läpi. Toivottavasti se on 60%. Jos se ei ole, niin sit kyllä. Ilman koska tässä on tätä aikarajaakin tällä jälkeen kunnolla laitettu. No niin. Mä oon jo ihan naama rutussa ja vieläkin pitäis vaan kerätä. On muuten aika ärsyttävä peli siinä suhteessa. Oi. Ei antanut potionia. Ei antanut toikaa, eikä toikaa. Eikö toikaa? No niin, justiin se seuraavasta osumasta vainaa ja nyt kehotetaan löytämään häkki. Yeah.
käydään se. Ihan sairaan matkan päässä se häkki. Mutta jos musta on siihen, niin sit mä en oo ihan toivoton ukkeli. Ai ai ai. Kauhean kun väsyttää. Nyt pitää mennä oikein nukkumaan.